Hei kaikille, mun nimi on Janne Puustinen ja mä oon tän Helsingin Gay-teatterin homokansanlaulu ja esityksen ohjaaja. Lämpimästi tervetuloa syksyn esityksiin. Silmissä lutuinen katse, kaksi naista suutelee. He ovat kokeneet melkein kaiken ja kuinka elämä heittelee. Oli joskus yksinäinen, heistä kumpainenkin sielu, mutta löysivät toisensa sylikkäin. On kaunis tuo rakkauden